Eiks se nois videonteossa? No, ainakin alkuun se, että eka jakso piilosta. Sen toivon, että tykkäätte. Täällä on oikea paikka. No niin. Nyt meitä ei löydetä. Hups, ei mitään. Aika ei jäänyt kovin paljon. Mikä ihme? Ja mikä ihme tuokin ja tuo? Niin kuppat. Nyt me vaan ollaan niinku paikalla. Yleensä nää blog-konteita on vähän tylsiä, kun ei näissä niinku katsojilla oo kovin mitään. Vittu. Hiu! Hyvässä paikassa. Et abloonit siitä aina. No, Block Hunt on loppujen lopuksi kiva peli, koska tää on niinku etsiä ja piilo. Ai, voiko tästäkin ottaa faldemakea? En uskonut. Mennään tänne taloon, joka on vähän räjähtänyt. Hajoitetaan vähän tätä kaikkea. Sitten vähän tiedetään. Näin, tänne näin. Asia. Mitä ihmet, voiko sen hajottaa? Ei yleensä peleissä saisi hajottaa mitään. No, tässä kai voi hajottaa noita kärryjä. Yleensä näitä tikkaita ei pystyisi laittaa tälleen, mutta näköjään nyt pystyy. Ei ainakaan omissa... Ai! Vettä meni väärään kohtineen. Niinku missä oli? Piirre. Hyvin paljon siltä. Oli kyllä pikkusen. No sitten kuusi. Joka ei kyllä mun mielestä aina saa kuusi. Otetaan täällä blokkeja. Onks sä niinku blokki vai et? No, oot siellä blokki, uskotaan niin. Nyt löytyi. Nyt on pakko. Mikä ihme sitten ei ole? On sen takia, missä jää vähän enemmän, niin sais ostaa tehdään. Ottaa tuon näitä parempia juttuja niinku silleen niinku vaan. Tai esimerkiksi vaikka tuon TNT-asia. Sen vaan ottaa ja sillä tavalla etsitään. Toi uuni näytti aivan sopivalle. Mikä? Tete! Oikein.
tai miten, aivan miten haluatte, mut nyt se olisi niinku ihan niinku totaalinen hei hei.